cry. Moikka! Mä oon täällä Rajakylässä Vantaalla paikassa, jossa kaikki mielenkiinto tätä lajikohtaa sai alkunsa. Täällä on leuavetoa, tankoa, dippiä, vatsapenkkejä, jotain nostohösseleitä. Ja täällä mä aikanaan pari vuotta sitten treenasin pelkästään leuavetoja, dippejä ja nostelin vähän näitä puupölkkyjä, mitä liian onkaan. Ja mä näytän nyt tällä videolla, mitä kaikkea nykyään täällä on mahdollista tehdä. Taking the upper hand and you're leaving me exposed. I don't think I stand a chance when your feelings never show. Your love is a wild card, folding is the hard part. I don't know if you'll hold me or leave me. But you're still face down, I can't get to you. I'm in the red, so cut to the chase. What will it be today? Yeah. You keep taking the upper hand and you're leaving me exposed. I don't think I stand a chance when your feelings never show. Your love is a wild card, can't let this go too far. No niin, siinä oli muutamat vedot, mitä tällaisella lenkkipolun pikkusetillä on mahdollista tehdä. Ja ei muuta kuin laita kanava tilaukseen ja nähdään taas ensi kerralla.